Joo, ja meillä on Taikusydämessä tosiaan tällä hetkellä yhteensä 14 alueverkostoa, ja me tehdään hyvin monialaisesti tätä työtä. Tehdään pieniä kehittämis- ja koulutuspätkiä, joihin nyt tämänkin esityksen voi laskea. Tutkijaverkostoa koordinoidaan sekä pohjoismaista että suomalaista. Tehdään tutkimuksen popularisointia, jota nyt sitten tänäänkin on luvassa, ja kerätään meidän verkkosivuille tietopankkiin monipuolisesti tietoa taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksista, erilaisista toimintamalleista, julkaisuista, ajankohtaisista uutisista, työmahdollisuuksista. Ja levitetään tätä tietoa sitten myöskin uutiskirjeen ja sosiaalisen median kautta, ja sitten muutenkin pyritään olemaan esillä eri medioissa. Yhteistyöhön kutsutaan kaikkia mukaan ja tehdään myöskin sitten tämmöistä vaikuttamistyötä. Eli pyritään kertomaan, että mitä hyötyä, minkälaisia hyviä puolia taiteen ja kulttuurin käyttämisellä erilaisissa toimintaympäristöissä voi olla ihmisten elämään ja miten me voitaisiin saada tämä mahdollisuus yhä useamman ihmisen ulottuville tasavertaisesti ja saada ihmisten kulttuuriset oikeudet toteutumaan. Sitten mennään eteenpäin, eli itse asiaan. Ja asiahan on siis tänään tämä taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksia käsittelevä Maailman terveysjärjestön raportti, joka julkaistiin siis tuossa viime marraskuussa. Ja tämä raportti on herättänyt tosi suurta huomiota maailmalla. Se oli muun muassa WHO:n Euroopan aluetoimiston viime vuoden ladatuin dokumentti, mikä on aika hyvä saavutus siltä, koska se julkaistiin vasta marraskuun puolivälissä ja siellä on valtavan laajasti aiheita ja julkaisuja, joita WHO levittää ja tuottaa. Ja tämän raportin mukaan taide voi tarjota innovatiivisia ratkaisuja monimutkaisiin terveyshaasteisiin. Tämän raportin on kirjoittaneet brittitutkijat Daisy Fancourt ja Saroaz Finn. Ja se on tehty tiiviissä yhteistyössä WHO:n Cultural Contexts of Health-työryhmän kanssa. Ja tämä Cultural Contexts of Health on WHO:ssa sellainen pysyvä toiminta, jossa selvitetään tämmöisten kulttuuristen kontekstien vaikutusta ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin. Ja se on hyvin laaja työ ja kattaa näiden taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksien lisäksi sitten hyvin laajasti erilaisia asioita, esimerkiksi miten eri kulttuureissa suhtaudutaan vaikkapa rokotuksiin tai vaikuttaako sukupuoli terveydenhuoltoon sitoutumiseen, minkälaisia käsityksiä esimerkiksi vaikka miehillä on terveydenhuollosta, miten he hakeutuvat lääkäriin, miten eri kulttuureissa katsotaan ravitsemusta, miten suhtaudutaan tällaisiin terveyttä edistäviin asioihin. Ja tämä WHO:n Euroopan aluetoimisto käsittää siis muistaakseni 53 maata, eli tämä on aika laaja. Tähän kuuluu myöskin Venäjä, ja tässä raportissa on sitten kartoitettu tätä tutkimuskirjallisuutta englanninkielistä, mutta sitten myös venäjänkielistä tutkimuskirjallisuutta, koska englanti ja venäjä on tämän WHO:n aluetoimiston viralliset kielet ja Euroopan alueen tässä kontekstissa. No, tämän raportin tärkein viesti näkyykin tässä ruudulla, eli taidetoimintaan osallistuminen sekä taiteen kokijana että itse tekijänä voi ehkäistä lukuisia psyykkisiä ja fyysisiä sairauksia sekä hoitaa ja auttaa selviytymään useiden akuuttien ja kroonisten sairauksien kanssa. Ja tämä on tärkeä viesti, joka tästä raportista tulee, ja tämä on siinä mielessä merkittävää, että tätä on pidetty tätä raporttia sellaisena, että nyt viimeistään on kiistattomasti selvää se, että taiteella on positiivisia vaikutuksia terveyteen. Tämä raportti antaa niin laajan evidenssin tästä aiheesta, ja tämä kattaa yli 900 tutkimusjulkaisua ja yli 3000 yksittäistä tutkimusta. Ja on tähän mennessä laajin kartoitus taiteen ja kulttuurin terveysvaikutuksista. Tämä on luonteeltaan tämmöinen scoping review, eli tässä käydään läpi valtava määrä tutkimuksia, mutta mihinkään ei syvennytä sen tarkemmin.
Eli jos haluaa tätä raporttia lukea, se löytyy tuolta WHO:n sivuilta. Se on noin 60 sivua pitkä, mutta siihen suurin piirtein joka lauseeseen tai virkkeeseen on tiivistetty asiaa useammista tutkimuksista. Ja siellä on erinomainen lähdeluettelo, josta voi sitten lähteä syventymään eteenpäin niihin tutkimuksiin. Lisäksi tämän raportin yhteydessä WHO on julkaissut tällaisen katsauksen Intersectoral Action, the Arts, Health and Wellbeing, joka sitten puolestaan sitoo tämän katsauksen Health 2020 laajempaan Euroopan alueen politiikkaohjelmaan ja sitten tähän YK:n Agenda 2030. Ja se sitoo sen osaksi kestävää kehitystä ja sitten tosiaan näitä laajempia terveyspoliittisia tavoitteita. Ja tämä raportti on julkaistu tällaisessa Health Evidence Network Synthesis Report-sarjassa, joka käsittää raportteja, jotka on tarkoitettu erityisesti päätöksentekijöiden tueksi nyt sitten heidän tehdessään päätöksiä terveyteen ja hyvinvointiin liittyvistä asioista väestötasolla. Ja sanon sen verran tästä poikkisektoriaalisesta katsauksesta, joka on siis tämän raportin lisäksi julkaistu. Se on aika lyhyt, mutta tosi kiinnostava ja merkittävä, ja siitä löytyy myöskin linkki tämän esityksen lopussa. Siinä kehotetaan lisäämään taide- sekä sosiaali- ja terveyssektorin yhteistyötä, jotta päästään näihin Health 2020-linjauksen päämääriin. Ja taide- ja sote-sektorin yhteistyöllä voidaan tarjota kokonaisvaltaista, potilaslähtöistä hyvinvointia ja terveydenhuoltoa. Ja tässä suositetaan myöskin taiteen ja kulttuurin ammattilaisia ja organisaatioita asettamaan edustajansa terveydenhuollon komiteoihin ja yhteistyöryhmiin. Lisäksi tämä poikkisektoriaalinen katsaus suosittaa varmistamaan, että taiteen alan organisaatioilla ja taiteilijoilla on toimintaedellytyksiä ja riittävä koulutus sektorien välisestä yhteistyöstä syntyvien eri väestöryhmille suunnattujen interventioiden toteuttamiseen. Sitten mennään tähän raportin sisältöön. Tässä raportissa, mikä on yksi sen merkittävä ansio, on se, että se aika hyvin ymmärrettävällä tavalla jaottelee näitä erilaisia tutkimuksia, mitä taiteen ja kulttuurin hyvinvointien vaikutuksiin liittyen on tehty. Ja tämä pääjaottelu tässä raportissa menee sillä tavalla, että sieltä löytyy vaikutuksia ja tutkimuksia sairauksien ennaltaehkäisyyn ja terveyden edistämiseen, ja sitten taas toisaalta sairauksien hoitoon ja hallintaan sekä sairauksien kanssa selviytymiseen ja elämiseen. Ja tässä esityksessä nyt nämä suomennokset on mun tekemiä ja olen yrittänyt ne parhaalla mahdollisella tavalla tehdä. Ja tämä on hyvin lääketieteellistä kieltä myös osittain, mutta tämän tyyppisiä kokonaisuuksia tässä esityksessä nyt sitten käsitellään. Eli sieltä löytyy nämä terveyden sosiaaliset determinantit eli määrittäjät, lapsen kehityksen tukeminen, mikä nousee tässä raportissa tosi tärkeään osaan, hoitoon ja hoivaan vaikutukset, terveysongelmien ennaltaehkäisemiseen, terveyttä edistäviin elintapoihin. Ja nämä on nimenomaan sitten tässä ennaltaehkäisy ja terveyden edistäminen puolella. Ja nämä ehkä, jos mä ajattelin Suomen kontekstia, niin meillä on hieman ehkä jäänyt sinne taka-alalle. Eli tämä ennaltaehkäisevät toimenpiteet ja meillä ehkä tässä kulttuurihyvinvoinnin alalla on keskitytty sitten enemmänkin tähän sairauksien hoitoon ja hallintaan. Ja tämä on tärkeää, että nämä molemmat puolet tulee tässä raportissa nyt esiin. Tässä raportissa on jätetty ulkopuolelle tietoisesti niin kuin taiteen vaikutukset rakennetussa ympäristössä ja esimerkiksi sairaalakontekstissa nämä sairaalataidehankkeet ja tämän tyyppiset ja terveyttä edistävät viihtyiset ympäristöt, koska se on sitten taas niin laaja oma kenttänsä, sitä ei otettu tähän tarkasteluun mukaan. Sitten siellä on sairauksien hoito ja hallinta, mielensairaudet, todella tärkeä ja keskeinen osuus, akuutit sairaudet ja akuuttihoito, miten taide voi olla tukena siinä,
neurologiset kehityshäiriöt ja muut neurologiset häiriöt ja sen lisäksi myöskin tarttumattomat taudit ja elämän loppuvaiheen hoito. Ja näistä nyt sitten tässä esityksessä tulee esimerkkejä ja tutkimustuloksia. Se, mikä tässä raportissa on myöskin merkittävää, on se, että tässä annetaan 8 tällaista erilaista case studya, tällaisista malleista, jotka on vakiintuneita tai hyväksi koettuja tai levinneet useaan Euroopan maahan. Ja sieltä löytyy Suomestakin yksi malli, eli tämä taidekasvatuksen observatorio, joka sitten nimenomaan liittyy tähän lasten ja nuorten taidetoimintaan ja sen hyvinvointia tukeviin vaikutuksiin. Edistäminen ja ennaltaehkäisy. Eli tähän diaan nyt olen koonnut vielä nämä pääalueet, terveyden sosiaaliset määrittäjät, lapsen kehitys, hoiva ja hoito, terveysongelmien ehkäisy ja terveyttä edistävät elintavat. Ja näistä nyt sitten tosiaan tulee tarkempaa tietoa ja esimerkkejä. Ja tämän raportin mukaan taiteella voi siis olla positiivista merkitystä useiden sairauksien ehkäisemisessä sekä niin fyysisen kuin psyykkisen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä. Raportin mukaan taide voi vaikuttaa monin tavoin esimerkiksi terveyden sosiaalisiin määrittäjiin ja taustatekijöihin. Taidetoiminta voi muun muassa vähentää yksinäisyyttä, edistää sosiaalista sitoutumista, lisätä sosiaalista tukea ja sosiaalista pääomaa. Näiden sosiaalisten tekijöiden puolestaan tiedetään vaikuttavan merkittävästi terveyteen. Ja kuten tiedämme, yksinäisyyden on todettu olevan merkittävä terveysriski. Sillä on yhteys muun muassa mielensairauksien kehittymiseen sekä ennenaikaiseen kuolemaan. Ja nyt tässä koronakriisitilanteessa myöskin tämä yksinäisyys ja se, miten taide- ja kulttuurikentällä on koitettu vastata tähän huoleen, kun ihmiset ei pääse kokoontumaan ja nauttimaan taiteesta ja kulttuurista, niin on koitettu keksiä paljon erilaisia virtuaalisia ratkaisuja ja miten päästäisiin netin kautta taiteen ja kulttuurin ääreen. Se on koettu tärkeäksi. Taidetoiminta voi edistää myöskin konfliktien ratkaisemista tukemalla empatiaa, luottamusta ja yhteistyötä. Ja taidetoiminta voi vähentää etnisiä jännitteitä ja parantaa etnisten ryhmien välisiä suhteita ja siten vaikuttaa tähän sosiaaliseen yhteenkuuluvuuteen. Eli esimerkiksi tämmöiset erilaiset yhteisötaideprojektit, jotka tuo erilaisia ihmisiä yhteen, voi olla hyviä esimerkkejä tämän tyyppisestä toiminnasta. No sitten tämä lapsen kehitys, josta tuossa jo mainitsin. Eli taiteet voi monin tavoin tukea lapsen kehitystä. Ja jos me ajatellaan nyt sitten tätä sanaa taide tai taiteet, jota tässä raportissa käytetään, niin tässä raportissa on määritelty tämä taiteet tai taide hyvin laajasti. Ja se käsittää monia taiteen lajeja. Se käsittää esittävät taiteet, esimerkiksi musiikin, tanssin, teatterin, laulamisen ja elokuvan. Se käsittää visuaalisia taiteita, muotoilua ja käsityötä, maalausta, valokuvausta, kuvanveistoa, tekstiilityötä, esimerkkinä näistä. Kirjallisuutta, kuten kirjoittamista, lukemista ja erilaisia kirjallisuustapahtumia. Kulttuuria, eli voi esimerkiksi vierailla museoissa, gallerioissa, taidenäyttelyissä, konserteissa, teattereissa, erilaisissa yhteisöllisissä kulttuuritapahtumissa ja festivaaleilla. Sitten tässä on mukana myöskin tällaiset verkossa tapahtuvat digitaaliset ja elektroniset taiteet, animaatiot, elokuvan tekeminen ja erilaiset tietokonegrafiikat. Ja tässä raportissa puhutaan aika yleisesti
tämän raportin tasolla näistä taiteista, mutta sitten syventymällä niihin yksittäisiin tutkimuksiin voi päästä selville, mistä taidelajista tai minkä tyyppisestä taideosallistumisesta on kysymys. Ja kaikista eniten tutkimusesimerkkejä löytyy musiikista. Eli musiikista on eniten tutkimusta, ja se näkyy myöskin tässä raportissa, että useat näistä esimerkkeistä liittyvät musiikkiin. Ja niinpä tässä lapsen kehityksessäkin esimerkiksi laulaminen voi vahvistaa vanhemman ja vauvan välistä suhdetta. Ja musiikin on havaittu edistävän kielen oppimista ja kehittymistä jo hyvin varhaisessa ikävaiheessa. Teatteritoiminnan on puolestaan havaittu parantavan esikouluikäisten lasten verbaalista kommunikaatiota. Ja kouluympäristössä taidetoiminnalla on todettu olevan monia positiivisia merkityksiä. Se voi vähentää käyttäytymisongelmia ja kiusaamista, parantaa keskittymiskykyä, lisätä koulumotivaatiota ja tukea monella tavoin lapsen oppimista. Ja tämän musiikin lisäksi tässä on erityisesti sitten kiinnitetty huomiota lukemiseen, eli lukemisen tukeminen, mikä meillä Suomessakin on isosti pinnalla, eli miten lukeminen varhaislapsuudesta lähtien jo kannattaa. Ja tässä kiinnitetään huomiota myöskin lukemisen ja musiikin toisiaan tukeviin vaikutuksiin. Ja sitten tämä, että taiteeseen osallistuminen voi jo lapsuudesta lähtien ennustaa akateemista suoriutumiskykyä ja koulumenestystä ja saada aikaan sitä kautta monenlaisia positiivisia vaikutuksia sekä ihan tuolla aivojen tasolla että käyttäytymisessä ja sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. No, taide voi monella tavalla myöskin tukea hoitotyötä, hoivaa ja hoitoa. Eli taide, kuten kirjallisuus, elokuvat ja kuvataide, voivat esimerkiksi lisätä meidän ymmärrystämme sellaisista erilaisista sairauksista ja niiden kanssa elämisestä. Eli jokaiselle varmaan tulee mieleen joku kirja tai elokuva tai taidenäyttely tai tämmöinen omakohtainen havainto siitä, että millä tavalla taiteet on käsitelleet erilaisia sairauksia ja ihmisten toipumista ja selviytymistä niiden kanssa. Mulla itselle tulee esimerkiksi mieleen toi Meiju Niskalan kirja, oliko se nyt nimeltään 100 kirjettä äidilleni, en ole ihan varma, missä hän käy ikään kuin kirjeenvaihtoa muistisairaan äitinsä kanssa. Ja tätä kautta voidaan sitten lisätä empatiakykyä ja myöskin sitä ymmärtämystä terveydestä ja sairauksista. Terveysalan ammattilaisilla taiteiden on havaittu voivan parantaa myös kliinisiä taitoja ja kommunikaatiota. Esimerkiksi kuvataidekurssien on todettu voivan parantaa lääkärien visuaalisen diagnostiikan taitoja ja draamakurssien hoitohenkilökunnan ja potilaan välisiä kommunikaatiotaitoja. Taideosallistuminen voi tutkimusten mukaan myös tukea hoito- ja hoivatyötä tekevien mielenterveyttä sekä hyvinvointia ja ehkäistä työuupumusta. Ja tämä empatia- ja kommunikaatiokyky on tietysti keskeisiä näissä hoitosuhteissa, koska ne vaikuttaa suoraan siihen potilaskokemukseen ja myöskin siihen, miten potilas kokee saavansa hoitoa ja sitä kautta tervehtymiseen. No sitten tämä ennaltaehkäisevä puoli, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja terveysongelmien ennaltaehkäisy. Taiteisiin osallistuminen voi vahvistaa moniulotteista subjektiivista hyvinvointia. Taideosallistuminen on esimerkiksi yhdistetty vähäisempään päivittäiseen stressiin sekä parempaan stressin hallintaan. Ja tämä on tietysti merkittävää, koska me tiedetään, että stressi on yhteydessä monien vakavien sairauksien, kuten sydän- ja verisuonitautien kehittymiseen. Ikääntyneillä kulttuuriosallistumisen on havaittu vähentämään riskiä myöskin masennuksen kehittymiseen. Ja samalla tavoin taiteiden on myös havaittu voivan suojata dementian kehittymiseltä. Tanssi puolestaan voi vähentää fyysistä heikkoutta. Se kehittää kaikenikäisten tasapainoa, ryhtiä ja joustavuutta.
ja ikääntyneillä tanssiminen voi vähentää kaatumisen pelkoa. Ja kun me tiedetään esimerkiksi kaatumisesta johtuvien terveysongelmien yleisyys sekä myöskin miten paljon ne maksaa, niin tanssi on erinomainen tapa ehkäistä sitä, että ihminen kaatuu ja menettää tasapainonsa. Taiteen ja kulttuurin avulla voidaan tukea myöskin terveyttä edistäviä elämäntapoja. Eli taiteet voivat tukea terveyttä edistävää käyttäytymistä ja rohkaista terveyttä edistäviin elintapoihin sekä terveydenhuoltoon sitoutumiseen. Ja taiteet ovat osoittautuneet tehokkaiksi myös terveysviestinnässä. Erilaisten taidemuotojen avulla voidaan tavoittaa marginalisoituneita tai vaikeasti tavoitettavia kohderyhmiä. Ja taidetta on hyödynnetty paljon myös terveydentilaan, kuten mielenterveysongelmiin liittyvien stigmojen käsittelyssä ja vähentämisessä. Ja sitten on huomattu myöskin useissa tutkimuksissa, että taiteisiin osallistuvat ihmiset syövät terveellisemmin ja liikkuvat enemmän kuin sellaiset, jotka eivät osallistu. Ja tässä on huomioitu myöskin nämä sosioekonomiset taustat ja sosiaalinen pääoma. Ja jos tästä nyt antaisi esimerkin vaikka tästä taiteiden vaikutuksesta terveysviestinnässä, niin maailmalla on ollut useita kampanjoita, joissa esimerkiksi musiikin, erilaisten laulujen, teatteriesitysten kautta on tuotu tietoa vaikkapa HIVistä tai Ebolasta ja välitetty esimerkiksi terveysviestinnässä keinoja siitä, miten näiltä voi suojautua. Ja nyt kun ajattelee tätä koronatilannetta, niin olen itse ainakin törmännyt useampiin tällaisiin käsienpesuvideoihin, ja missä on yhdistetty laulamista ja käsienpesua ja siitä muistisääntöä siihen, että miten kauan niitä käsiä täytyy pestä, taikka vaikka sitten elvytystä voi harjoitella erilaisten rytmisten musiikkien tahdissa. Ainakin tämä Staying Alive on itselle siitä tuttu, eli sieltä tulee se oikea rytmi siihen elvytykseen. Ja paljon on käytetty taidetta myöskin tällaisessa vaikeasti tavoitettavien kohderyhmien kanssa. Ja ihan yksinkertaisia keinoja siihen on esimerkiksi se, että kirjaston asiakkaat, kun joku asiakas tulee kirjastoon, niin siellä onkin sitten saatavilla terveystietoa tai vaikka verenpainemittausta. Eli mennään sinne niihin paikkoihin, jotka ei ole terveydenhuollon ympäristöjä, ja sitä kautta tavoitetaan ihmisiä. Ja erityisen paljon näitä stigmojen käsittelyä ja vähentämistä on taiteen keinoin tehty. Eli mennään tähän toiseen isoon kokonaisuuteen, sairauksien hoito ja hallinta. Ja kuten tuossa alun kaaviokuvassa olikin, niin siellä oli nämä mielensairaudet, akuutit sairaudet ja akuuttihoito, neurologiset häiriöt, tarttumattomat taudit ja elämän loppuvaiheen hoito. Ja tämän raportin mukaan taiteella voi olla merkitystä useiden fyysisten ja psyykkisten sairauksien hoitamisessa ja hallinnassa sekä niiden kanssa pärjäämisessä. Taide voi esimerkiksi auttaa mielenterveyden häiriöistä kärsiviä ihmisiä kaikissa elämänvaiheissa. Raportissa on havaittu, että taideosallistuminen voi lievittää lievistä tai keskivaikeista mielensairauksista kärsivien lasten ja aikuisten sairauden oireita sekä psykologisella että biologisella tasolla. Ja vakavista psyykkisistä sairauksista kärsiville henkilöille taide voi tarjota lisätukea muun hoidon lisäksi. Esimerkiksi musiikin on tutkimuksissa havaittu voivan auttaa vähentämään muun muassa psykoottisuuden oireita psykoosista kärsivillä. Ja tässä on myöskin nostettu esimerkkejä raskauden aikana musiikin kuuntelusta, joka voi vähentää stressiä, parantaa unta ja vähentää sikiön reaktiivisuutta. Ja äidin laulaminen syntymän jälkeen voi parantaa synnytyksen jälkeisen masennuksen oireita. Ja tiedän, että tuolla Britanniassa esimerkiksi osittain jo aikaisempiin tutkimuksiin ja tutkimuslöydöksiin perustuen on perustettu
isompia hankkeita, jossa nimenomaan tarjotaan synnytyksen jälkeisen masennuksen oireista kärsiville äideille tämmöisiä lauluryhmiä. Ja voisi ajatella, että mitä se meillä Suomessa voisi olla, niin esimerkiksi se, että neuvola ohjaisi tämänkin tiedon varassa ihmisiä muskaritoimintaan. Ja musiikkihan tässä tapauksessa on myöskin melko kustannustehokasta, eli musiikin kuuntelu sinällään ei maksa mitään, jos osataan ohjata kuuntelemaan musiikkia ja siitä voi olla merkittäviä hyötyjä, niin toki se kannattaa. No, tämän raportin mukaan taide voi tukea myöskin akuuteista sairauksista kärsivien ihmisten hoitoa. Ja esimerkiksi se voi tapahtua parantamalla sairaalassa olevien potilaiden ja tehohoidossa olevien ihmisten hoitokokemusta ja hoitotuloksia. Nauhoitetun musiikin kuuntelu ennen leikkaushoitoa on havaittu alentavan sykettä ja laskevan verenpainetta ja leikkaushoidon jälkeen vähentävän ahdistuneisuutta, kipua ja kipulääkkeiden käyttöä. Musiikki voi auttaa vahvistamaan myös ennenaikaisesti syntyneiden keskosvauvojen elintoimintoja ja auttaa heitä saamaan lisää painoa nopeammin sekä nopeuttaa heidän kotiutumistaan sairaalasta. Musiikin käyttö hoitotoimenpiteiden aikana lisää potilastyytyväisyyttä ja lisää motivaatiota tulla uudelleen toimenpiteeseen. Eli jos on ikävältä tuntuvia toistuvia toimenpiteitä, niin se voi motivoida asiakasta, jos siinä tilanteessa saa vaikka samalla kuunnella omaa mielimusiikkia. Ensiapupäivystys- ja akuuttiosastoilla taiteen ja värisuunnittelun on osoitettu vähentävän myös aggressiivista käyttäytymistä henkilöstöä kohtaan. Ja se, mikä tässä raportissa on merkittävää, mutta mihin myöskin tulee kiinnittää jatkossa huomiota, on se, että nyt kun meillä on melko vahvaakin näyttöä useista taiteenlajeista ja miten hyvin ne voi tukea terveyttä ja hyvinvointia, niin nyt me tiedetään näistä vaikutuksista. Meidän kannattaisi tutkia myöskin sitä, että miten näitä prosesseja, joilla sitä taidetta tuodaan esimerkiksi sairaalaan tai käytetään terveydenhuollossa, miten niitä voidaan kehittää ja vahvistaa. Nyt kun ajattelee vaikka tätä musiikin käyttöä tehohoidossa tai leikkaushoidossa, niin mitkä ne on ne konkreettiset mahdollisuudet näissä toimintaympäristöissä käyttää sitä. Eli pitäisi kiinnittää huomiota siihen, miten se sitten käytännössä toteutuu, jotta näihin hyvinvointivaikutuksiin voidaan päästä. No, neurologiset häiriöt. Taide voi tukea monin tavoin ihmisiä, joilla on erilaisia neurologisia häiriöitä, kuten esimerkiksi autismi, CP-oireyhtymä, aivohalvaus tai rappeuttavat neurologiset häiriöt ja dementia. Musiikkia on hyödynnetty esimerkiksi aivohalvauksesta toipuvien potilaiden hoidossa ja on huomattu, että aivohalvauksista toipuvilla potilailla musiikin kuunteleminen voi tehostaa motoriikan säätelyä ja nopeuttaa puhehäiriön ja kognitiivisten vaurioiden paranemista. Ja tässä on huomattu, että suurin merkitys on sillä potilaan mielimusiikilla, eli että hän itse pitää siitä musiikista. Se on tärkeää. Tällaisia tutkimuksia on tehty muun muassa Turun yliopistollisessa keskussairaalassa täällä Suomessa. Tanssi puolestaan voi parantaa esimerkiksi Parkinsonin tautia sairastavien motoriikkaa, tasapainoa ja kävelyn sujuvuutta ja myöskin kohentaa elämänlaatua. Ja musiikin käyttö voi vähentää dementiaan liittyviä käyttäytymishäiriöitä, kuten aggressiivisuutta. Ja tässä, en muista oliko nyt viime vuonna vai edellisenä, niin toi hoiva
tieteiden tutkimussäätiö HOTUS teki tämmöisen laajan tutkimuskatsauksen juuri tähän muistihäiriöihin liittyvistä lääkkeettömistä hoitomuodoista, ja siellä oli nostettu tämä musiikki myöskin siihen vahvimman näytön luokkaan. Eli musiikin käyttäminen sitten eri tavoin muistihäiriöistä kärsivien ihmisten arjessa. No, tässä raportissa tuodaan esiin taiteen merkitys myös tarttumattomien tautien hoidossa ja hallinnassa. Esimerkiksi taideesitysten tuominen sairaaloihin ja taidetoimintaan osallistuminen voi rentouttaa, vähentää ahdistusta, väsymystä, kipuja ja sivuvaikutuksia syöpähoitojen aikana. Sydänkuntoutuksessa musiikin kuuntelu voi auttaa kävelemään pidempiä matkoja, tehostaa kuntoharjoittelua ja lisätä motivaatiota harjoitella useammin ja pidempään. Laulamisella puolestaan on todettu olevan monia hyviä vaikutuksia esimerkiksi keuhkosairauksista, kuten keuhkoahtaumataudista kärsivillä. Ja tutkimuksissa on havaittu, että säännöllinen laulaminen voi parantaa kroonisista hengityssairauksista kärsivien ihmisten hengittämistä ja elämänlaatua. Taiteet voivat tukea monin tavoin myös elämän loppuvaiheen hoitoa. Esimerkiksi palliatiivisessa hoidossa taiteet voivat auttaa erilaisten oireiden, kuten hengenahdistuksen tai kivun hallinnassa, sekä tukea vuorovaikutusta potilaiden, omaisten ja henkilökunnan välillä. Ja taiteella on iso merkitys myös siinä, että pystytään käsittelemään surua ja menetyksiä ja voidaan tarjota ilmaisukeinoja surulle. Auttaa tosiaan eri tavalla. Me voidaan meidän kulttuuristakin huomata selkeitä, esimerkiksi hautajaisissa laulaminen, erilaiset muistovärssyt, runot, erilaiset taideteokset auttaa meitä käsittelemään sitä surua. No sitten mä nostan tästä vielä esille sellaisen aika mielenkiintoisenkin kaavion, joka nyt näkyy siinä ruudulla. Ja tämän kaavion sanoma on se, että taideosallistuminen vaikuttaa monikanavaisesti terveyteen. Ja raportissa nostetaan esiin erilaisia terveyden kannalta keskeisiä osatekijöitä, jotka liittyvät siihen taiteen tekemiseen ja kokemiseen. Ja taiteet esimerkiksi aktivoi meidän aisteja monella tavalla, lisää mielikuvituksen käyttöä, herättää meissä tunteita, tarjoaa kognitiivista stimulaatiota, lisää sosiaalista vuorovaikutusta ja johtaa myöskin ihan fyysiseen toimintaan, jos ajatellaan vaikka tanssia tai sirkusta tai teatteria tai sitä, että ylipäätään lähdetään kotoa liikkeelle ja osallistutaan johonkin taidetapahtumaan tai mennään museoon tai konserttiin. Eli tämä monikanavaisuus on yksi iso rikkaus siinä, miksi juuri taide on merkittävää terveydelle. Ja nämä taiteiden tekemiseen ja kokemiseen liittyvät komponentit tai osatekijät voivat saada aikaan erilaisia psykologisia, fysiologisia, sosiaalisia ja käyttäytymiseen liittyviä vasteita. Ja psykologisia vasteita ovat esimerkiksi parantunut tunteiden säätely, minäpystyvyyden vahvistuminen ja selviytymiskeinojen kehittyminen. Fysiologisia vasteita ovat esimerkiksi tehostettu immuunitoiminta, korkeampi sydän- ja verisuonireaktiivisuus ja matalampi stressihormonivaste. Sosiaalisia vasteita puolestaan ovat muun muassa yksinäisyyden ja eristyneisyyden väheneminen sekä sosiaalisen tuen lisääntyminen. Käyttäytymiseen liittyviä vasteita ovat muun muassa liikunnan lisääntyminen, terveellisemmät elämäntavat ja erilaisten taitojen kehittyminen. Ja tämä malli on tässä raportissa ja siihen liittyvässä tämmöisessä infokortissa nimetty tällaiseksi loogiseksi malliksi, jolla raportti linkittää taidetoiminnan ja terveyden toisiinsa.
No, tämä raportti sisältää useita suosituksia sekä kulttuuri-, terveys- että sosiaalisektorille. Ja nämä suositukset jakautuvat kolmen suuremman kokonaisuuden alle. Ja tämä ensimmäinen suosituskokonaisuus liittyy tähän kasvavan evidenssipohjan tunnustamiseen. Eli meidän tulisi tunnustaa tämä kasvava näyttö taiteen ja kulttuurin merkityksestä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä. Ja tästä ei montakaan vuotta ole, kun usein kuulin kysyttävän, että no, onko tästä nyt mitään tutkimusnäyttöä, mitä se tarkoittaa. Ja nyt meidän täytyy päästä niin kuin siitä yli, että sitä tutkimusnäyttöä on ja sitä on yhä kasvavasti, yhä isompia tutkimuksia toteutetaan, yhä laadukkaampia tutkimuksia ja yhä laajemmille väestöryhmille. Sitten toinen kokonaisuus liittyy siihen, että Euroopan alueen jäsenmaat, heidän tulisi tunnustaa tämä taiteisiin osallistumisen lisäarvo ja merkitys terveydelle ja hyvinvoinnille. Ja kolmas suosituskokonaisuus koskee tätä kulttuurihyvinvointialan sektorirajat ylittävää luonnetta, joka on meillä Suomessa itse asiassa, kun vertaa muihin Euroopan maihin, niin aika hyvinkin huomioitu. Eli meillä on ihan ministeriötasoista yhteistyötä tuolla sosiaali- ja terveysministeriön että opetus- ja kulttuuriministeriön välillä. Ja muistan silloin, kun tämän raportin julkaisutilaisuus oli tuossa marraskuussa ja meillä oli siellä sitten molemmista ministeriöistä paneelikeskustelussa edustajia ja muistan yhden romanialaisen osallistujan kommentin, että tämä tuntuu aivan ulkoavaruudesta olevalta tämä keskustelu, että miten me ikinä voidaan Romaniassa päästä tälle tasolle, että meillä esimerkiksi molempien ministeriöiden edustajat keskustelee tämän tyyppisistä asioista keskenään. Mä käyn vähän tarkemmin vielä läpi näitä suosituksia ja tässä ensimmäisessä suosituksessa, jossa siis korostetaan tätä tutkimusnäyttöä, niin kehotetaan jäsenmaita tukemaan näiden taideinterventioiden eli erilaisten taidetoimintojen käyttöönottoa esimerkiksi mielenterveyttä tukevien yhteisöllisten taideohjelmien järjestämistä, taiteen tarjoamista muistihäiriöistä kärsiville henkilöille sekä musiikin käyttöä sairaaloissa ennen leikkausta. Ja nämä on esimerkiksi tässä raportissa nimetty sellaisiksi, joista on todella vahvaa näyttöä. Sitten tämä raportti kehottaa jäsenmaita jakamaan keskenään tietoa hyvistä käytännöistä ja toimintamalleista sekä panostamaan alan tutkimukseen. Eli se keskinäinen tiedon vaihto, ne hyvät kokemukset on todella tärkeitä tällä alueella. Ja meillä onkin nyt sitten useissa Euroopan jäsenmaissa syntynyt jonkinlainen tämmöinen osaamiskeskus tai yhteyspiste tai verkosto, joka levittää tätä hyvää tietoa ja hyviä käytänteitä. Suomessa Taikusydän, sitten Norjassa on oma keskuksensa, Ruotsissa on Tukholman alueella alueellinen keskus, Tanskassa, Pohjois-Jyllannissa, Britanniassa on vahvaa toimintaa, Irlannista löytyy tämän tyyppinen toimija. Ihan tässä nyt muutamia mainitakseni. Ja etenkin jäsenmaiden tulisi tukea tutkimusta, joka keskittyy terveyspolitiikan kannalta merkityksellisiin alueisiin, kuten tutkimusta, jossa tutkitaan näiden taideinterventioiden käytön laajentumista suuremmalle väestölle ja uusien interventioiden toteutettavuutta ja soveltuvuutta. Eli nimenomaan mitä aikaisemmin sanoin, eli meidän ei kannata enää kaikissa tutkimuksissa tutkia esimerkiksi sitä, että miten musiikki vaikuttaa ikäihmisen kognitiiviseen toimintaan tai miten laulaminen vaikuttaa, miten tanssi vaikuttaa, vaan meidän tulisi tutkia sitä, miten näitä interventioita, miten näitä toimintoja voitaisiin aidosti toteuttaa erilaisissa toimintaympäristöissä, minkälainen on se prosessi, minkälaista osaamista, arviointia se prosessi vaatii ja miten näitä prosesseja voitaisiin soveltaa yhä laajemmalle väestöryhmälle. Meillä on kuitenkin useissa näissä tutkimuksissa ja projekteissa, hankkeissa aika pieniä kohderyhmiä ja pieniä pilotteja. Eli miten sitä voitaisiin aidosti skaalata laajemmalle väestölle.
Sitten tämä toinen kokonaisuus, eli tunnustetaan, että taiteisiin osallistumisella on lisäarvoa ja merkitystä terveydelle ja hyvinvoinnille. Ja tässä on tärkeää varmistaa monipuolisten taide- ja kulttuuripalveluiden saatavuus ja saavutettavuus kaikille väestö- ja ikäryhmille, erityisesti vähemmistöille. Ja saatavuushan tarkoittaa sitä, että niitä taidepalveluita oikeasti on saatavilla. Oli ihminen sitten asui pienessä kaupungissa, pienessä kunnassa, isossa kaupungissa, haja-asutusalueella, että niitä on tarjolla. Ja saavutettavuudella sitten tarkoitetaan monipuolisesti erilaisia asioita, ihan siitä fyysisestä esteettömyydestä, että pääseekö vaikka pyörätuolilla teatteriin, siihen, että onko se kielellisesti saavutettava palvelu, taloudellisesti saavutettava, liittyykö siihen palveluun jonkinlaisia asenteellisia ennakkoluuloja. Eli tätä korostetaan tässä raportissa, koska jos ei ole näitä kokemuksia, ei voi myöskään syntyä näitä hyvinvointivaikutuksia. Sitten tämä raportti rohkaisee taide- ja kulttuuriorganisaatioita ottamaan terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen strategiseksi osaksi työtään. Eli kannustetaan siihen, että teatterit, museot, kirjastot, orkesterit tekisivät strategisia ohjelmia ja miettisivät toimintaansa myös sitä kautta, miten näissä organisaatioissa voidaan edistää hyvinvointia ja terveyttä, minkälaista yhteistyötä tarvitaan, miten huomioidaan erilaisia yleisöjä. Voidaanko esimerkiksi yleisötyötä kehittää sillä tavalla, että se huomioisi paremmin vaikka mielenterveyden ongelmista kärsivät ihmiset tai muistisairaat tai erilaisista autismin kirjon häiriöistä kärsivät henkilöt. Raportti suosittaa myöskin edistämään aktiivisesti yleistä tietoisuutta taideon osallistumisen potentiaalisista terveyshyödyistä. Ja tässä nostaisin esimerkiksi Suomesta nyt Taiteen edistämiskeskuksen koordinoiman hienon 100 minuuttia taidetta -kampanjan, jonka verkkosivut on edelleen olemassa ja miten sitä kautta levitettiin tätä yleistä tietoisuutta siitä, että mitä kaikkea se taideosallistuminen voi olla ja minkälaisia vaikutuksia sillä voi olla ja merkityksiä. Ja sitten suositellaan kehittämään toimenpiteitä, jotka kannustavat taideosallistumista tukemaan terveellisiä elämäntapoja. Eli tehdään sitä terveyden edistämisen kanssa yhteistyötä. Viimeinen suositus, kokonaisuus, eli tämä sektorirajoja ylittävä ja yhteensaattava. Ja tässä tulisi vahvistaa näiden eri sektoreiden yhteistyörakenteita ja mekanismeja, esimerkiksi perustamalla taideohjelmia, joita rahoitetaan poikkisektorisesti. Ja tässä raportissa yhtenä case studyna, eli tällaisena hyvänä esimerkkinä, ollut Arts on Prescription tai Social Prescribing, eli tällainen taidelähete, kulttuuriresepti, kulttuurilähete, käytäntö, niin suositellaan, että näitä tämän tyyppisiä lähetekäytäntöjä vahvistetaan. Ja tätä kulttuurireseptitoimintaahan on useissa Pohjoismaissa kokeiltu, ja tämä on sieltä Britanniasta lähtöisin, ja meillä Suomessakin on muutamia tällaisia kulttuurilähetteitä, erityisesti tuolla neuvolaympäristössä, sieltä löytyy ainakin Tampereelta tämmöinen neuvolan kulttuurilähete, sitten Varkaudesta löytyy tällaista kulttuurilähetetoimintaa. Ja muistaakseni Espoossa on myös kulttuurineuvolatoimintaa ja Porissa on kulttuurineuvolatoimintaa. Mutta tässä kulttuuriresepti-ideassa se keskeinen malli tuolta Britanniasta menee sillä tavalla, että asiakas hakeutuu terveyskeskukseen tai terveydenhoitajan vastaanotolle, sosiaalityöntekijän vastaanotolle, josta sitten tämä palvelun ohjaaja tai terveyden sosiaalihuollon ammattilainen havaitsee, että nyt on kyseessä ihminen, jolle ei oikeastaan voida nyt tarjota lääketieteellisesti apua. Eli nyt ehkä tässä Britannian mallissa erityisesti lääkärit on keskeisessä asemassa. Eli jos havaitaan vaikka, että se käynnin tarve johtuu yksinäisyydestä tai erilaisista kroonisista kivuista, joihin ei pystytä tarjoamaan hoitoa sillä hetkellä, tai se johtuu jostakin tällaisesta asiasta, että on pitkäaikaissairaus, johon tarvisi selkeästi sellaista vertaistukea tai jotain
muuta ajateltavaa, että saisi siihen elämään muuta sisältöä, tai on lieviä mielenterveysongelmia, niin voidaan ohjata tämä henkilö tällaiselle link workerille. Eli meillä se voisi olla Suomessa esimerkiksi jonkin tyyppinen palveluohjaaja tai tämmöinen case manager, joka sitten kartoittaa tämän asiakkaan palvelutarpeen ja katsoo sieltä sitten omasta asiantuntemuksestaan käsin, mitä tälle asiakkaalle voitaisiin tarjota. Ja se edellyttää sitten sitä, että meillä olisi laajasti esimerkiksi palvelutarjotin, jolla on tarjolla tällaisia taide- ja kulttuuripalveluita, ryhmämuotoisia nämä useimmiten ovat. Ja siellä voi olla vaikka yhteisökuoroa, yhteisötaideryhmiä, luovan kirjoittamisen ryhmiä, siellä voi olla sosiaalista sirkusta, siellä voi olla juuri niitä palveluita, joita meillä kunnissa jo tuotetaan, mutta sitten, että näihin ohjattaisiin terveydenhuollon piiristä ja usein siinä sitten myöskin raha jollakin tavalla liikkuu, että nämä palvelut olisivat esimerkiksi sitten maksuttomia näille henkilöille. Ja tässä myöskin tärkeäksi on osoittautunut se, että voisi integroitua johonkin ryhmään, joka ei ole niin sanotusti vain ongelmaisille ihmisille, vaan ihan kaikille. Mutta sitten, että ryhmän vetäjillä on tieto siitä, että myös tällaisin sosiaalisin tai terveydellisin perustein siihen ryhmään voi osallistua, jotta se osataan ottaa siinä suunnitelmassa huomioon. Ja näistä on saatu tosi hyviä kokemuksia. Esimerkiksi Britanniassa niiden on havaittu vähentäneen terveydenhuollon käyntejä ja niitä lääkärikäyntejä ja sitä kautta sitten vaikuttavan kustannuksiin. Eli se on tuonut sit säästöjä terveydenhuoltoon. Sitten tämä viimeinen suositus tässä raportissa on se, että tuetaan taiteiden ja humanististen tieteiden sisällyttämistä terveydenhuollon ammattilaisten koulutukseen kliinisten ja vuorovaikutustaitojen parantamiseksi. Ja tämä on sellainen ala, mitä meillä Suomessakin jonkun verran on. Meillä on esimerkiksi hoitohenkilökunnalle draamatyöpajoja, lääkäreille voi olla erilaisia taidetoimintapajoja, mutta tätä voisi varmasti paljonkin lisätä. Ja osassa maita, voisin sanoa esimerkiksi Yhdysvallat ja tuolta Englannista, niin siellä on useita koulutuksia, joissa tämä on selkeästi osa toimintaa. Esimerkiksi nyt törmäsin tuossa King's College Londoniin, jossa siellä käytetään taidemenetelmiä hammaslääkäreiden kouluttamisessa. Ja tämä ei tarkoita sitä, että hammaslääkäreiden tarvitsisi opetella maalaamaan, vaan miten he voivat tämän taidetoiminnan kautta parantaa esimerkiksi omaa havainnointikykyä, empatiakykyä, tällaista itsensä johtamista, oman ammatti-identiteettinsä vahvistamista, eli niin kuin tällaisia metataitoja, mitä työelämässä paljon tarvitaan. Epävarmuuden sietoa, kehittää luovaa kriittistä ajattelua. Ja tässä esityksessä nyt sitten on vielä nämä linkit, eli toi linkki tuohon raporttiin ja raportin julkistamistilaisuuden tallenne, WHO:n verkkosivuilla sitten tähän raporttiin liittyvä infokortti ja tämä poikkisektoriaalinen suositus, josta tuossa ihan ekassa diassa puhuin, ja sitten myöskin meidän Taikusydämen mun ja mun kollegan Liisa Laitisen kirjoittama artikkeli tästä aiheesta, jossa sitten on paljon myöskin tätä samaa sisältöä, mitä tässä luennossa puhuin.